Yeah. Kyllä. Ootko alhaalla? Kyllä. Kyllä. Minä tulen. Selvä. Hyvää iltaa. Ei mun peremmällä. Sun on valot vielä. No tästä. Täällä tuoksuu metsä. Tonne päin. Eli laitetaan tohon parin puun väliin, tuonne muutaman puun väliin, tuonne. Sille, että tänne pääsee kuka tahansa meidän mettää, mutta se on ihan tunnistettavissa. Miltä kuulostaa, Ari? Joo. Tää on ihan hyvä. Kuten tekstistä näkyy, olemme tehneet metsään yleisön osaston. Täällä on puolen aarin metsä. Täällä voi kertoa mietteitä metsästä ja jatkossa tulemme raportoimaan täältä. Kyllä. Ja teidän tehtävä seuraavaksi on löytää tämä metsä. Onnea yritykseen.